Prins! Mä tulin just sinne etupolun, mä otan tosta sakset ja nää on mukaan. Tota noin. Vähän on aina käyttänyt noisin vittu se tosi yksi sukka on siinä hanassa kiinni. No, oli yön likoomassa, niin nyt mä venyttin siihen hanan kraanalle ja se on kuuma vesi valuu läpi, niin siinä on sukanpesukone. Tota noin. Ne maksaa se vendor-merkkinen pikahiiva, niin viimekskään ei toiminut. Ootin, niin vittu minuutin välein kuuluu letkun päästä, että plups. Tätä kun laittoi, niin tuli perkele prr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 
Nyt tota noin... Kuumenna... Noin 42. Toi ei näköjään olekaan niin tarkkaan kuin pullisiiva. Eli vähän kättä lämpöisempi. No, tän tulee joku verran. Kyllä leikkaa, että toi oli ihan hyvä lämpötila. Ja nyt mä en kiljuhommiin ostanut mitään mehutiivisteitä. Mä rupesin siellä kaupassa tarkemmin lukemaan niitä, niin niissähän on kaikissa tota noin, no jossakin luki, että säilöntäaineet on. No niin kalliita, että tai mä siis ostan jotain tiivistettä sitten, mä laitan jälkikäteen. Et nyt mulla on vaan vesikiljua. Täällä on 4 sellaista pussukkaista. Tota noin, mitkä mä laitan, sekoittelen tänne ja kaadan sinne sokerilieneen, mikä mun, tai siis kuumassa vedessä sokerit ovat sulaneet ja kädelläni olen sitten ensin kauhalla. No niin, tää on tuosta. On leipuri. Tota noin. No, tätä nyt sitten. Miten hyvin tää sulaa? Ei mitenkään herkullisen hyvin. Tulee tuosta vähän pakkumaan. Nyt täys on joku. Olisi mun tullut sellainen vittu tulevas tahmeeksi. Mennä mun haarukka. Ei kyllä tää tänne sulaa hyvin. Vittu, mä laitan pikkusen litauksen kuumaan. No tää hiivalle haisee, hiivalle haisee. Ihan kun ajas Lahden poltti mun ohi. Niin siis Lahden poltin. On se kiljumallastehdas. Eihän nää tarvitse sitten ihan mennäkään. Kyllä ne siellä sulaa siellä isommassakin astiassa, mutta on päättänyt koklata, että kauanko tässä kestää, kun aika paksua mörköä. Mitäs helvetissä? No, mun täytyy nyt sitten... Nyt on niin täyskiju. Laskeutuko siinä vähän aikaan? Mä sen huljuttelen tuolta kaikki hiivat ilman muuta pönttöön. Pönttöön ne hiivat kuuluu. Virta kuivahiivaa, 80 senttiä. 5 kiloa sokeria, kiljun
20 litran pöntön hinnaksi tulee 5 euroa, plus sitten lopuksi, jos haluaa jollain mehutiivisteellä maustaa sitä. Raportti keittiöstä tähän. Morjens.